Hetkonen, täällä ei kyllä näytä tilanne mitenkään hyvältä. Ne on kaikki kuollut. Onneksi, että jättänyt lootit minulle, mikä on sulle ihan jees, mutta muuten tämä meininki ei kyllä vaikuta kauhean lupaavalta. Oikeasti suutu, jos se fucking kauppias on mennyt tapattamaan itsensä kanssa tässä taistelussa. Koska me tarvii jonkun, jolle myydä näitä roippeita, niin mulla on oikeasti joka hahmolla on reppu täynnä. Minä vaan luuttan tällä lisää. Jaheira, how's it going, my girl? Unshackled from shadows. She will rise in moonlit glory and carve a path of brightness to the accursed one's second death. So saith the wise Alondo. That beacon of angelic wrath has taken the fight to Ketheric on the rooftop. And the first line of defense are dead. Minusta näyttää, että aika monikin dead. Storming the tower won't be easy. And if we wait too long, Ketheric will gather his strength and retaliate. For now, though, he's on the back foot for the first time since he returned from the grave. This is it. The spearhead moment. You brought us this far. So how shall we proceed? No ensinnäkin silleen, että voitais aloittaa, että sinä ostat minulta nämä roippeet pois. We move in and secure the ground floor first. Cut off all exits. A sound strategy. Once it's done, me and my harpers will hold the ground floor while you hunt down the general himself. Floric left some of her flaming fist. They'll scout the prisons and the barracks below to ensure we're not taken by surprise. Say the word, and we're off. Joo, mennään. Hey! Actually, I'd rather you join my party, Jaheira. I'm touched. But I'm already spoken for. Your harpers are big boys and girls, they can handle themselves. Ja oikeesti minä olen kyllästynyt miehiin, minä haluan all girl party. Very well. Yeah! Side by side we'll stand, as we'll rip true souls from a false god. As good a prophecy as any. Vil nyt mennä, kun minulla on pakko olla siellä joku neljäntenä. Se suututtaa minua vähiten tällä hetkellä. In this light, there will be victory. In this light, we will avenge the fallen! The time has come. Ketheric will taste of death at last. Let's go! Off with Ketheric's head. Oh, ihana, tuokin on meidän puolella tuo ihme. Mikä tuo muuten se on? Joku peikko tai joku. You dare show yourself here after all you've done? Oh, yes. You have betrayed me. You have betrayed General Thorm. You have betrayed our god! And That's for me. what? These harpers. Moonrise will be their tomb, and in death, you will all serve the Absolute. Ai ei se ollutkaan meidän puolella, se varmaan hyökkää nyt. Ihan sama. Attack! Noniin. Minä en kerkeä innostus saakeli, että ne on kaikki meidän puolella, mutta ei sit. Can't reach destination. How is that possible? Miksi te olette noin kaukana? Sinä fireballat nuo kaikki, niin hyvä tulee. Noin, siihen fireballilla, niin eiköhän alapua. Yltäisikö tää millään niinku useampaan tyyppiin kerralla? No vaikka tosta noin. Mitä? Teit sinä joku counterspellin? Mitä hittoa? Aha, sillä on joku juttu. Fire resistance, chill. Okei, se oli aika hieno. Mikä? Mitä? Mikä se tommonen isku on? Vähän siisti. Jaheira, no niin. Näytäpä sinä, mitä sinä osaat tehdä. No miten, pitäisikö sen nyt ice-stormata, eikö mikä tää oli? Ice-storman nyt nuo kaikki tosta, kun ne seissoo niin kivaan lähekkään siinä, niin tosta nyt menee kyllä lae'zelillekin. Ihan sama, se on iso tuttu se pärjää. Noi, tosta. Ice-storman noi tosta. Quartermaster-talli, täällä hätää fucking kauppiassa. Onko sinun pakko tulla tänne tapattamaan itses, kun minulla olisi ollut kauppaa hierottavana? Ihan oikeesti. Oh. Nonni. Tapettaa tämä muija nyt tästä once and for all. Ai niin, mutta oliko tää fire damage? Oli. Se oli fire resistance. No ei se sitä ole kauhean hyvä. Ihan sama. Isketään scorching rail. Kyllä se sitä jotta damagea on. No niin, sinne meni good riddance. Pistetään toinen fireball, niin hyvä tulee. Saadaan mahdollisimman monta näitä pois tästä kerralla. Sitkeästi ne kyllä taistelee, kun vieläkin jää HP:tä jäljellä. Just. Ei, väistäkää idiootit Timothy. Who the fuck's Timothy? Älkää tappako sitä kauppiasta. Ei taas. Voi kyttyrä. Saisinkohan me tapettua, vai pitäisikö minun auttaa ensin noita minun kavereita, koska kuka täällä kuolisi nyt niinku helpoiten? Lantarv. Tapas se lantarvi nyt siitä ihan.
Mitä? Mitä tässä edes tapahtuu? What the fuck just happened? Target is too far. Sinä seisot sinä vieressä. Miten se voi olla too far? Miksi tässä kävi näin, kun tää alku näytti niin lupaavalta, mutta sit kävi jotakin mystistä. Oho! Voi helvetti, no siinähän se meniksi sitten. Joo, minä voitan tämä yksinäni ja sille. Otetaan ihan uusiksi kokonaan. Jotenkin ei ole tullut viime aikoina yhtään mitään näistä minun taisteluista. Näinhän suoraan siinä Baltasaarissakin näitä on laittaa helpommalle se paikka. Jos jotenkin, onko minusta tullut niin huono? Onko näistä vihollisista ollut liian vahvoja vai mikä helpotti tässä on? Ja niin kuin, joo, mulla on ollut vaikeita taisteluja aikaisemminkin, mutta niin kuin, jotenkin tuntuu, että ei ne nyt ihan tätä tasoa ole ollut. Pitäisikö iskeä vaan näitäkin tällä Hunger of Haderilla? Jos vähän hidastais niitä, jos ne ei saisi tehtyä niin paljon hyökkäyksiä näitä vastaan tällä. Raivaa tämä tässä. Toki siinä on vähän se huono puoli, että no meidän lähitaistelijat ei oikein päästä tuonne lähelle, mutta purehditaan sitä joskus. Tulee vaan sinne pimeyteen. Joo, tulee vaan siihen pimeyteen. Se oli hyvä muu. No niin tääkin. Mistä aina ilmestyy tää lantarvi? Se oli äskenkin se vaan ilmestyi, tuohon edes yhtään nähnyt, mistä se tuli. Oh no. Tää on kyllä mielenkiintoinen taistelu, kun tää joka puolella on tää Hunger of Hader. Hei, mitäs tässä nyt pitäisi tehdä? Vaikka kun joka paikassa on siis tuo Hunger of Hader. Pystyt sinä hyppäämään siitä pois? Noniin, kato, viimeinkin. Oho, ei se mennyt kauhean hyvin. Joo, no niin kiva juttu. Tokihan hän sitten meni ihan oikeesti. Nyt oli kyllä ehkä typerin muuvi viholliselta, mitä on pitkään aikaan nähnyt. Taikko itse eka Hunger of Haderista menee siihen itse kävelemään keskelle ja kuolisi. Voisitteko tappaa ne ampujat sieltä ylhäältä? Just noin, tuota minä tarkoitan, kiitos. No, ehkä ne siitä pikkuhiljaa jossain määrin epätoiselta kyllä näyttää. No voi piparjuuri, voi kyttyrä, nyt meni kyllä taas hyvin, en muuta sanoa. Nämä taistelut on nykyisin ihan mahdottomia. Älä mene sinne Hunger of Hader. No. Ihan oikeesti, tule pois sieltä, ei. Tapaan nyt tämä tyyppi, please. No ei, ihan alkaa tapahtua. Voi kyttyrä, se oli niin lähellä. Ei, väistä. Ihan vitu oikeesti, siis näistä taistelusta on ihan mahdottomia. Noniin, vai niinku onko minä huonontunut niin paljon? Niinku ihan oikeesti. Me oltais voitettu tää, jos näitä lisää tyyppejä olisi tullut tuolta oven takaa. Niinku, nämä pömpylät seisoo edelleen täällä. No jos tehdä mitään muuta kuin ampuu. Ihan oikeesti. Joo vittu, tää oli aika lailla tässä tää taistelu. Tämäkin. No näinhän tää menee hienosti, että vilhoitellee yksin nämä kaikki. Ihan vitu oikeesti. Me on pakko ottaa tämäkin sillä helpommalla vaikeustasolla, koska ei tästä muuta tule yhtään mitään. Näitä vaan tulee ihan saakelisti näitä tyyppejä niinku ärsyttää. Onko minusta oikeesti tullut nää huono vaan niinku, onks tää joku pelisuunnitteluongelma, että noita oikeesti vaan tulee niin helvetisti. Oikeesti nyt minun suututtaa kaikki. Mut sitten sillä helpolla vaikeustasolla se on liian helppo. Tällä hetkellä minua ärsyttää kaikki. Minua ei kiinnosta yhtään niinku. Minua ei kiinnosta nyt mä näette helvetin parisuhdedraamat. Minua ei kiinnosta mä näette perkele vaikka taistelut. Vittu kun tässä ei etene mikään minnekäs suuntaan. Nyt me vaan halutaan niinku over and done it. Ei ole mitään näköjään tehdä tässä enossa taistella eikä muuta. Tätä just tarkoitan. Se kuoli niinku kerrasta. Tää on liian helppo tälleen tai siis niinku helpommalla vaikeustasolla. Ja sit nää idiotit vielä kaattuilee tässä niinku. I'll strip your bones clean. Joo, tosi uhkaavaa. Me halutaan etenee, mutta me halutaan liian helppoa. Mut niinku jotenkin en mieti ja nyt vaan jotenkin tuntuu, että tässä on viime aikoina ollut, että en pääse mitään tässä läpi enää niinku muuta kuin helpolla vaikeustasolla, jos sillekään. Niin, nää kuoli jo nyt tähän silleen, jee. Et tässä taistelussa on mitään, mitä kun nämä viholliset oikeesti tappaa itsensä, kun ne tulee pööpöilemään tähän. It's too easy man, ihan oikeesti. Ei tässä on niinku millään muotoa, millään taistelulla mitään järkeä. Niin nää ei äsken tehnyt mitään damagea noihin. Ja nyt ne on kuollut tuolta pois, niinku ei mitään. Nyt ärsyttää lähinnä tää peli, ei kiinnostais yhtään. Sitä ei varmaan huomaa. Ei, voi helkkari persi. Onko se mitä nyt niinku käytännössä pystyn tekemään? Kuka se nyt ensnareaa siellä? Minä voisin parantaa, kun mulla on joku Arrow of Ilmater
mikäli. Mitä me voin tässä enää tehdä? Niin voi vaan odottaa kuolemaa. Me en voi edes ampua ketään, koska tää ei jostain helkkarista pysty ampumaan edes noin pitkälle. Pystytkö? Et. No niin, enää on oikeastaan käytännössä jäljellä tämä Warden. Se on jossain tässä kohti. Odotellaan, että joskus se tulisi näkyväksi, niin saatais se tapettua tuosta Timotista tai mistä vielä tuosta nyt on enää vaaraa. No niin, case in point. Se on jossain tässä niinku in the general direction, mutta se on jossain tässä kohti. Joo, siinä se jossain on. Siinä se jossain on. Yritetään kaikkemme, että... No niin, siinä se on. Se on siinä. Se on siinä. Holy shit, älä tapaa minua. No niin. No mutta kyllä me nyt tuo saadaan vielä hoidettua. Tuossa ei oo paha enää. Viimeinen. Nyt iske sitä. No niin. Suakutti mikä taistelu taas vaihteeksi. Ihan onks myös tuntuu, että me ihan turhaan yritän pelata tällä normaalilla vaikeusasteella. Ei tästä tule kuitenkaan yhtään mitään. Hei, mut kato se kauppias säily hengissä. Onko meidän nyt myyvässä sulle roipetta? It's a grim task, picking provisions from the dead. Joo. I hear it. Höpö. Trade! Yes! Tää on niinku paras outcome tässä taistelussa ihan oikeesti. Tykkään, että niinku se voisi itekin luutata nää roippeet tuolta näiltä ruumiilta, mutta se ei sen sijaan hän ostaa ne meiltä kalliimmalla. En valita. Mulla johti hiuksetkin harmaantua, kun tää taistelu kesti niin pitkään. No ei in all honesty, siis on tässä ollut pikkusen enemmän taukoa välissä. Vaikka editoinnin ansiostahan sitä ei huomaa. Mulla ei mitään muistikuvaa edes mihin tää jäi tää koko peli. Mulla oli siis oikeasti lähes 3 kuukauden pelitauko tässä välissä. I know right! Mulla oli erinäisten velvoitteiden takia hyvin kiireinen ajanjakso tässä hetki sitten. Joten mä oon onnistuneesti unohtanut myös kaiken, mitä tässä on tapahtunut tähän mennessä. Ei se mitään, lähdetään menemään eteenpäin, katsotaan mitä tapahtuu. Sillä periaatteellahan minä oon aina ennenkin mennyt eteenpäin. Mutta jos minä vaikutan pikkusen siltä, että en aina muista kaikkia juonikuvioita, niin that's the reason why. Yritän parhaan, niin minä olen joka tapauksessa nyt erittäin innoissani siitä, että minä viimein pääsen pelaamaan. Ihan sama mitä tässä on tapahtunut, ei ihan sama, minä muistan, että tämä taistelu oli ihan hirveä. Sitä tää tauko ei ole onnistunut pyyhkimään mielestä, mitä hirveä tää taistelu oli. Ja lisää varmaan tulossa, että nice. Ainakin päästään nyt kiinni toiminnan täyteiseen juoneen, I hope. Tää tulee vaikuttaa niin oudolta, koska editoinnin ansiostahan se vaikuttaa siltä, kun mulla ei mitään taukoa olisi ollutkaan, mutta it be like this sometimes. Hei, mistä kautta me pääsen sen Kethericin luokse tuolta? Sen verran minä sen että muistan, että tultiin se Ketheric tappamaan. Wherever he is, minusta tuntuu, että hän ei ole täällä. Eiku on se tuolla? Minä edes näe vihollista. Missä se on? Tuolla nurkan takana. Ketä te olette? Nekromiitteja. Kokeillaan tuolla. Tällä saisi ainakin isku-ussi. Saisiko ne 3? Sais. Noin. Nämähän on kyllä ihan heiveröisiä nämä nekromaatit ihan oikeasti. Otettais ne nyt ihan ensimmäisenä pois pelistä, niin ne ei pääse tässä tekemään enempää tohon. Ja... Joo. Hei ihan oikeasti. Miksi te olette kaikki täällä nurkan takana, kun se vihollinen on täällä? Reach from beyond. Voi kun mekin pystyttäis reachaamaan from beyond. Nyt vähän jotenkin vaivallosta. Mennään meillä ei kaikki vuorot tähän, että päästään ylipäätään lähemmäksi. Tätä on tosi kiva myöskin katsoa tätä taistelua, kun on täällä piilossa. Joo oikeesti. Älä tämmötä kauhean jännä. Incubate death. Mitä? Mitä tois tekee? Mikä on tää siis niinku tää attack damage range? 9-26. Luotetaan että sieltä tulee se 26. Tää kuolee tuohon. En usko, mutta... Ei jos pitänyt epäillä lae'zelia. Hyvä tyttö. Voi ei oottako se Ketheric meitä näiden ovien takana. Jos oottaa, niin myöli viistetään takas kämppiin, koska muuten tästä ei tule yhtään mitään. Ai niin, meillä oli tääkin apuri. What have you done? What have you done to me? It's my magic. Intimidation, surrender now and I'll consider letting you live. En minä semmoista edes harkitse, En minä tuommoista, kun me ollaan nyt kerta tultu hänet tappamaan, niin sit me myös tapetaan hänet. That's it. You were feeding off Nightsong for a century, no longer. How dare you interfere? You are like the digits of a hand. It is for you to act, not to decide. Mikä vertaus tuo on? You serve the absolute. You serve me. Bow, you dog. Bow! Oi, ihanaa. The prism. You've had it all this time, you worm. You will bow before me,
And if you will not bow, you will break. Joo, kälää. Hiljennä hänet, Nightsong. How good it is to see you again, Ketheric. At last you found a godmaster that suits you, it seems. Joo, voisiko nuo vaan ihan tappelle keskenään? Me lähdetään kämppiin nukkumaan. Stole Isabel from me, and now you think you'll take my life in the bargain? You dare to speak her name. After your crimes innumerable, you would evoke her before me! Enough. This ends here and now. At last. He will crumble at the power of your touch. Give him all you have. The gods No fight kun at us! mulla ei ole mitään. Minulla ei ole oikein tarjolla mitään. Me pitää oikeesti käydä sillä kämpissä. I'm so sorry. Tosi jos nää on samanlaisia luurankoja. Joo, nää nyt on ihan easy peasy. Mut mikäs tän Kethericin diili on? Aura of Hate! Siltähän vaikuttaa kekiltä. No joo, ihan oikeesti. Me ollaan puolissa helteessä ja Jaheira vuoro aloittaa. Hei, mie katon ihan läpällä, mitä tästä tulee. Jos me ei päästä tätä taistelua läpi, niin sorry Ketheric, saat ottaa hetken aikaa. Mitä? Susdera, eihän tässä oo se fucking Ketheric. Missä se on? Where the fuck is Ketheric? Karkkuun läks mokoma. Ei uskaltanut taistella. No sama kai se on geneetikko, että... Incubating. Siis hautoako nää jotta... Mikä tämä on edes? Randomisti tuosta pullatti tommosen munaa. Keskellä taistelua. Selvä juttu. Pitäisköhän se tuhota vai pitäisikö mä nyt keskittyä siihen Kethericin mieniuksessa välittää hirveästi niistä kaiken maailman turhuuksista tiellä. Yllänkö minä edes sinne? Hitoon Ketheric kun lähti pakkoon. Suakutti. Target is too far. Noniin. Mitäs sulla on tarjota? Sinäkin haudut munia. Minä kyllä tämmöstä taistelua ihan odottanut. Moonlight Butterflies, eikä. Onks tää liian söpöä tää käytettäväksi tuohon Ketherickiin? Yritetään nyt parhaamme. Shadowheart, minä sanoin parhaamme. Tuossa tän tekee vähän tuhhoakin jopa. Paitsi, no... Enough. Mitä? My lord beckons me. Luovutit, pelkuri suakeli. You must return to your prison, and my daughter must be reclaimed. Joo, iske se nyt kuoli ja... Your daughter? Isabel? Sure as she. This has only begun. Kethericin tyttäreksi tuo Isabel kyllä oli aika tehoton. Aha, sinnekö meni meidän liitto? No niin, kiva juttu, jee. That tentacle was colossal. How can such a thing be possible? No joo, sanoppa se. No sinne meni Jaheirakin. Hei, minä ihan lepällä lähdin tähän taisteluun. Ei minun ollut tarkoitus tätä niinku... En edes ottanut tätä tosissaan. Sen takia me ollaan nyt vähän tässä kunnossa. Kai se nyt on pakko yrittää loppuun asti taistella edes jotenkuten. Mitä hiton lonkeroita ne oli? Ai me on vieläkin frightened. No mitä me pystyn tekemään sitten? Nauran kyllä, jos me ei voi ottaa tän taistelun uusiksi vaan tämän takia, kun me ei päästy tätä helekutin näitä typeriä luurankoja läpi. Milloin tuo frightened loppu sitten me ei pääsisi auttanut? Aha, no se siitä. No ainakaan me ei olla enää frightened Shadowheartin kanssa. Mitä onks Will enää ainut jäljellä? Noniin. Se oli aika lailla siinä. Ärsyttää. Ei tuo muuten edes olisi ollut mitenkään mahdoton taistelu, mutta niinku, tää nyt oli vähän huonoa taktikointia minun osalta. Nyt kyllä mitenkään hyvin menee. Jaheira, auta nyt. Noniin, hyvä. Please, tapaa nyt se koira siitä. Mitä en olisi ikinä voinut kuvitella sanovani, mutta ajat ovat kovat meille kaikille. Noniin, jas, sentään se kuoli. Vielä ois nuo helekutin. Miten niitä on vielä muuten 3? Tää. Montako niitä oikein tuli? Oh shit, no, oh no. Nyt väistelkää, ihan oikeesti. Hei, nyt mä kyllä lähti se bone shield pois, mutta kyllä ne on vielä kerkkiä tappaa silti meidät. Nyt niinku kaikki parannuskeinot käyttöön. Nyt yritetään selvitä. Nyt me ollaan selviytymismoodissa. Minähän en mene tätä taistelua enää uudestaan. Hei, nyt minä haluan sepan pois pelistä. Otetaan tuo helkutin Scorching Ray tuosta käyttöön ja... Minä tahtasin sen vahingossa, Jaheira, voi! Miksi minä on tämmönen idiotti? Anteeksi, se oli vahinko. Anna minä parannan siitä hyvästä. Tästä ei puhu. I'm so sorry, Jaheira.
Onneksi Jaheira sentään on tehokas, vaikka minä hankaloitankin tätä taistelua. Yritettä nyt vaan saada tuo tape. Ihan oikeesti. Nyt sais tämä taistelu olla jo vähitellen ohi. Kill it dead. Noniin. Viimeinkin. That thing came from below. Ihan oikeesti. Minä kun sanoin, että pysyttää mahdollisimman kaukana tommosista lonkeroista. The general will call that a tactical retreat, I'm sure. I'm sure he You will. have him on the run. That thing he summoned was illithid. Follow it below and find him before he has a chance to subdue the night song again. Oletko sinä tulossa mukaan? You and the Harpers aren't coming. Better they stay here and hold the tower should Ketheric's army catch wind of our assault. Onks teilläkin tactical retreat vai? If you have room for one lone soldier, I would face Ketheric by your side. Join me then. You have numbers enough already, I think. You'll want a small force if you are to finish this quickly. Millä logiikalla? Jaheira, don't pull a Halsin right now. Todellakin aion long restata tässä välissä. Ihan nyt mielenkiinnosta, onko Shadowheart... Where the fuck are you, Shadowheart? Mitä? Siinä se nukkuu sitten. No siis ai niin, voithan sinä täälläkin nukkua, jos et sinä edelleenkin pystyt tämän takia tulemaan meidän kanssa kämppiin, mutta... Mitä tähän nyt enää sanois? Nukkukot siellä, raukka. Katsotaan tuleeko Shadowheart tänne takaisin vai... Ei se tainnut tulla. Ei meitä ole kuin 3 täällä kämpissä. Ottakohan se meitä siellä, jos me vaan mennään takaisin. No niin, kato! Viimeisenä pystyt liikkumaan. Lähettää ette se Ketheric vaan. Hollow Tower. You peer down the hole left by the tentacle that drew Ketheric into the darkness. Will you leap after him? Of course. Not. The hole yawns back at you, impossibly wide. A single tentacle burrowed through stone. Juu, kyllä minäkin katon tuota sille, että tänne minä haluan ensimmäisenä hypätä. Mitä me päästään takaisin sille? This is an illithid colony. This must be where they harvest the tadpoles. We're close to the source of the infections. Matokuurille pistetään koko paikka. Mutta varmaan päästä tänne päin. I guess, mutta mikä paikka. Kyllä näyttää just semmoiselta paikalta, että täältä kaikki syöpäläiset saa matka. Tread carefully. We are very close to the source of the absolute now. Our telepathic storm has become a tempest. Ai, eiks ne edes hyökkää? Ei sit. Hei! Tuolla on se Willin sivutehtävä. Mennäänkö sitä kohti? Intro saa nähdä kyllä. Tadpoling Center on kiva. Flayers and civilians. Side by side. Niistä oli semmoista kiva nähdä, mikä se tämä asset on. Minkälainen monsteri me pitää sieltä pelastaa. Katsotaan mitä tästä tapahtuu. Your tadpole forms a telepathic connection with the device, and a chorus of static energy fills your mind. Every mind flayer in the room calls out hungrily from its pod, seeking release and sustenance. But there are others in the pods, those not yet infected, not yet illithid, terrified, desperate to escape. The device is open to your tadpole's command, to your authority. Saanko minä päättää vaikka, että minä tapaan ne kaikki? Machinery. Cold as the sea of night, alien as time to the astral plane. Avert your eyes, close your mind. Älä nyt lae'zel, me voidaan pelastaa kaikki. Saanko minä päättää vaikka, että minä tapaan ne kaikki? Eiks mulla kuin 2 vaihtoehtoa, release ja purge? Tai siis silleen mietin, että eikö siinä voi olla semmonen selectively release? Kai meidän pakko taistella. Release, sorry lae'zel. Mutta kato kyllä taistelee meidän rinnalla. Noi ketkä minä vapautin. Niin voi uskoa, että lae'zel siis kieltäytyy taistelusta. Tai on silleen niinku, joo, et jätetään tänne muut sinne. Hän on itse ollut samassa tilanteessa silleen niinku, what the hell lae'zel? Ihan oikeesti. Noniin. Missä se oli se Willin tyyppi, kuka piti pelastaa? Eihän se oo tämä. Tää ei oo nimittäin karannut täältä. Mazora! You're Zariel's Aika ovella. Stinker. Took you long enough. Now,
by Grazit's cock get me out of this thing! I'll do it, and you'll set me free. That was the deal. Luotatko sinä hänen sanansa? So, get to it already. What if not? The controls are open to your tadpole's command. To your authority. Will, minulla on kysymys. Vapaudutko sinä, jos minä vaan tapaan sen sinä? Missähän kohtaa mulla on edellinen save? Katsotaan, examine. The symbol's meaning comes into focus. Annihilate. Ja sit se right one on vissiin, niin että vapauta. You decipher the symbol. It's an illithid sigil, meaning unleash. Will, mitä sanot, jos minä tapaan sen sinä? Annihilate. Hells. What are you? No! Will? Will! Niin katso, mitä tästä tapahtuu. Shit! Please, no! Please! Etkö sinä halunnut päästä sitä eroon? What? En minä tällaista odottanut. Minä ajattelin, että se vapautuu siitä diilistä, kun minä tapaan sen Mizoran. Oho! Who would have thought? As punishment for breaking his contract, Will was dragged into Avernus, where he will battle demons as an Ainea. Se siitä suunnitelmasta, okei, vapautetaan se sitten. Say failed Arcana, no, mutta minäpä tiedän, että se vapauttaa sen siitä oikeanpuolisesta nappulasta, joten here goes. You did all right, Will. I'd give your belly a good rub, but never could stand the smell. You're free, Missoura. I held up my end. Now you hold up yours. Sever the pact. Clause Z, Section 13. Älä taas If the aloita! soulbinder consents to separation, she will release the soul bearer from all obligation within 6 months. That was not part of our deal. Gods damn you! Ignorant thing. It's always the terms and conditions that get you. Persuasion, you'd think we'd get a reward for going through all this trouble. Pitäisikö vaan sever the back now devil or I'll sever your head? Uhkalasta vähän. Sever the back now devil or I'll sever your head. Not going to happen. But I do like your spunk. Now, you've got business in the towers to take care of. Don't you fret. I'll find you soon enough. You're going to need me. Count on it. Oh, and go ahead. Tell your chums how we met. It's a real cracker of a tale. Ta-ta. Kerro toki, Will. Oliko sinullakin tämmönen secret lover? Zariel's asset was none other than Missoura herself. Of course. Tricks on top of tricks on top of tricks. But I've only got 6 months before I made a free man. Eiköhän silloinkin jotakin ilman. No, scratch that. Thanks be to you. Exactly. Mizora said you can talk about your back-then exile. It's time I know the whole truth. First, we kill Ketheric Thorm. Hei! Then, I'll tell you everything you want to know. Will, ihan oikeesti. Mä oon niin kyllästynyt kaikkiin näihin minun companionsiin, kun ne ei ikinä kerro mistä mitään, vaan sit on niinku jossain vaiheessa ollaan matkattu puoli vuotta yhdessä. Sitten on silleen, by the way, mulla on tämmönen juttu. No niin, mitäs täältä? Ei saakeli, täältä löytyy lonkeroita. Eli aletaanko lähestyä oikeata paikkaa? See, a whole fleet of nautiloids. How many true souls have passed through this place? Ai, se oli hissi. Mieluut sit tulisi taas joku kodijuttu. It's almost like it's excited by something, drawn to it. Ei, no. Tämä on huono juttu. Tämä on erityisen huono juttu senkin takia, että minä en tiedä mitä Shadowheartille tapahtui. Tai siis tiedän, hän oli taistelussa, mutta niinku, miten hän nyt tuohon kuntoon pääsi? No longer a background murmur. The presence in your mind builds to a roar. We found it. The Absolute is behind this door. Oho, kivat vaihtoehdot. Entäs me olisin vaan silleen, leave.
Vähän minkälainen on absolute. You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Oh, the general voice. Is this where Hänellä on fancy asu. Salute, yes. With cleavers through his blood-starved flesh. How it crawls with failure, like flies on lick-wet carrion. You forget yourself, Orin. Mikäs tähkäpää tuo? I have played my part. You've built an army for our masters, true enough. But what of the astral prism? A rogue true soul flaunting it under your nose all this time. And you ran from her. Sure that they would follow and deliver it into my hands here. If you would cease these distractions. The distractions have been yours, Ketheric. Perhaps we never should have dug your daughter up. So you haven't lost your edge. But you're still not as sharp as Orin, I wager. The Slayer against the Undying One. That'd be fun to see. Slayer. His crypt breath sings to my sinews again. But he must lead the murder march to Baldur's grave. Se oli ihana jotenkin niin overkill It's oikeesti. truly in your grasp, Ketheric. Might I suggest closing your fist? Orin and I can wait for you no longer. The plan proceeds. We're going to the city and we expect you to follow. Army and the weapon in tow. The Edict of Bane. The lash of Thorm! Semmonen sitten. Kenellä on noin isot aivot? The Testament of Merkel! Mulla on semmonen fiilis, että meidän pitäis estää nyt tuo hyvin äkkiä. Tolleen nyt kun ne on selin meihin esim. Most powerful creatures in existence, enslaved by mere mortals. There we are. It wouldn't do to fight in front of our guest. Behold, Duke Ravengard, the Absolute. Whom preserve us? You wag your word flap in vain, olderling. Once the worm holds the whip, your shredded flesh will serve us. Ei, ne vaan katottaan tossa. Shit, no! Father! Ihana kuvakulma. Now, it's really time we were going. We will empty this place and begin the march. You may catch up with the army once you've retrieved the weapon. And Ketheric, do try not to sulk. You're supposed to be the fearsome general come to conquer the city. And I am the hero who will save it. Ollaan mekin sankareita. Faithful ones, march on Baldur's Gate. We go to prepare the way. Ei ihan oikeesti. Minkälaisia sankareita me ollaan? Ei edes estetty tuolta sillä. Okei. No toisaalta ehkä se on helpompi taistelu, jos Ketheric on yksin meitä vastaan. Minä tuun todennäköisesti katumaan näitä sanoja parin sekunnin päästä. Eikä mitään, kyllä nyt yksi Ketheric voitetta, mutta Shadowheartin pitää kyllä tehdä jotain itselle ennen. There's no time to waste. There you are, as predicted. What is it, I wonder, that draws one toward death like a moth to light? Älä nyt sinäkin rupea runnoilemaan sinne. You could have run away, absconded with the prism.
The one thing that could prevent me from fulfilling my destiny. Cellophane tapas se nyt siinä, kun se vaan kälättää. Before you are erased from it. A bright flash of clarity before the snuffing out. Enough talking. I'm here to snuff out this whole evil plot and you along with it. Jaksa kysellä sitä nyt yhtään mitään muuta. You have tried and failed. But perhaps they lacked the fear that drives you. Your freedom hanging in the balance. Let us speak plainly. My Lord Merkel gave me the one thing I desired, the one thing no other god could grant me. My daughter's life returned. Her heart beating once more. Ai, onko sekin joku zombi vai? For that, he asked that I serve as his chosen. Join Orin and Gortash to grow the cult of the Absolute, and then take control of it. You are all that stands between me and my destiny. And you have brought the prism here. I will kill you now. And then I will raise you as my servant. Joo, sovittan näin. Let's get to the action. Let's finish this. With pleasure. No niin. Hetkonen. Nightsong is trapped in Ketheric's soul cage, but she can be freed from it by using the help action on her. Okei. Eli missä hän on? Niin se on tuolla Helekutin kaukana. No niin, tämähän tuo mukavan lisätwistin tähän. Mistä se oikeasti keksii löytää näitä apureita lisää? Kun kerrankin olisi sellainen boss fight, missä olisi vaan se yksi tyyppi. No joo, whatever. Minä lähdetään lae'zelin pelastamaan tuota Nightsongia. Ai, et sitten vittin hypätä edeskin vaan. Me muut keskitytään vaikka sitten tohon Ketherickiin. Aika tossa siltäkin on lähtenyt osa noista höltäistä pois. Sepä kivaa. Mitäs me sille tarjoltais? Katoppa, täältä löytyy tämmönen mukava, kiva, pikku lisätwisti. Toinenkin sellainen siis. Ketheric is immune against all damage while he has the Nightsong imprisoned. Jaa, no tuota. Mitäs me sitten keksit? Katsotaan nyt vähän tätä. Tuolla olisi tuo Mind Flayer, tuolla olisi nuo höpölöpön tyypit. Ei mitään hajoa, missä nämä luurangot on. Ne on toisella. Okei, sellainen plääni, että nyt me jakannutaan. Toiset tappaa nää täältä ja toiset tappaa nuo tuolta. Saataisko me nää iskettyä täältä pois once and for all? Joo, sinne vaan. Ja sit jos Shadowheart ja Will menee vaikka tänne näitten luoksenne. Kyllä niissä ruokutin kaukana. Pistetään tulipalla kuollut ainakin. Not enough movement. Siis mitä se ei pysty tekemään? Et varmaan mitään noin kaukaa. Sullahan on vielä liikettä kielellä. Ala liikkua pessinpää. Noniin, yltääkö nyt mikkä? Ei. Tulkaa lähemmäksi, niin minä saan tapettua teidät. Mut ei liian lähelle. Ei noin lähelle. Incapacitated. What the fuck? No. Hitto vien, nuo olisi kyllä pitänyt ensimmäisellä tappaa, mutta niinku... Hei, miten tää nyt meni heti alkuunsa tälleen? No joo, mutta minä yritän puolustaa minun ystävää. Ops! Ei tää nyt mennyt kauhean hyvin. Tähän me nyt keksin. Pitäisikö mä ottaa kuitenkin vielä long restia ennen tää taistelua? Hei, ihan oikeesti. Joo. Hei, minusta tuntuu, että me otetaan long restia ihan suosiolla tässä. Ennen kuin edes yritetään tätä. Joo, mietitään nyt vähän tätä meidän taistelusuunnitelmaa uusiksi. Tarkemmin kun ajattelin, niin se on varmaan Shadowheart, kenellä on eniten sitä movementti, niin minä pitäisikö sen mennä. Ei se pääse liikkumaan. Ihan loistava. No en tiedä, mennään kaikki nyt vaan sitä kohti sinne jonnekin joo ja sitten tapahtuu asioita, jos tapahtuu. Toisaalta mulla ja Willillä on näitä fireballeja sun muita, joilla saisi enemmän vihollisia kerralla pois pelistä. Minä vielä kerran yritän, jos Will menisi näitä luurankoja kohti ja ottaisi ne vaikka fireballilla ja sen jälkeen katsotaan mitä tapahtuu. Ja sit minä lähden näitä kohti täältä ja yritän shatteroida nämä. Noin. Mutta kun me mietit, että ei meidän kyllä kannata mennä tuota Ketherickiäkään lähelle, kun se oikeasti one-shottaa meidät, niin ehkä minä vaan yritän pysyä kaukana. Minä pistän lae'zelin backuppaamaan Willia vaikka. Niin kauan kun Ketheric on tuolla ylhäällä yksinäisyydessä, niin se lähinnä vaan hautoo munia. Joten let's leave him to be. Noniin, kas näin se käy. Jospa tästä nyt tulisi jotakin tästä taistelusta. Tee nyt sinä edes jotakin tuhojas. No niin, joko tätä voi vahingoittaa. Nyt siihen pystyisi vissiin osumaan, mutta meillä on kaikki nämä hyvät iskut mennyt joku. Vähän meni tuossa taistelussa. No en tiedä. Kaikkea kannattaa nyt yrittää. Niin yritän kuitenkin pysyä suht kaukana tuosta jätkästä, että se ei pääse one-shottaamaan meitä. Nyt otetaan varman päälle ihan oikeesti. Tosin lae'zelin pitäisi kyllä periaatteessa päästä lähelle. Uskaltaisiko? 10%, vau! Oi, no, what can I say, yritettiin ainakin. Ai niin hittovia, niin kyllä Shadowheartinkin pitäisi päästä aika lähelle periaatteessa. No, otetaan riski. Not enough movement, ei sitten.
En minä tiedä. Kokeillaan nyt. Tää voi olla vähän... Tää on vähän tämmöstä. 1 tai 2 pistettä lähtee pois, mutta niinku... Matka naiseen. Ei pyllyreikä. Ihan oikeesti. Tää on oikeesti ihan turhaa yrittää tapella tätä vastaan, kun ei tässä niinku kaikki hit chanceina 5%. Ja kato, miten tuolla pystyy lähteä 5 HP:tä ja tuolla yhdellä lähti niinku 1-2. Millä minä nyt tekisin tähän tuhoon, kun on kaikki se 5%? Pakko yrittää. Pakko oikeesti... Nyt annetaan vaan kaikkemme ja katsotaan niinku mihin se riittää. Olipa se sitten 5% tai 1%. Ei nyt tässä oikein muutakaan voi. Kritiikka. Jes. Kyllä se Ketherickkin välillä missaa. Siis mikä on tää taistelu, kun kaikki on vaan missejä. Ei sillä kyllä enää oo paljon hitpointseja jäljellä, että sikäli. Nyt kun vaan pysyttää elossa, niin ihan oikeesti koska aika jees. Näyttää se sille lae'zel ihan oikeesti. 5%, come on! Miten voi olla? Sinäkö sen nyt tapoit sit siihen? Joo, kivaa. Otit kunnian tästä meidän What a fool you are. Työstä. You cannot kill me. I am eternal. No ei tarvittais kun vähän tuikata sitä tonne, niin... Merkel, Lord of Bones. Onpas tää muuten jännittävää. Sulla on mitään hittoa. Nyt vasta huomasin noin kädet tossa. I am yours. Älä nyt mene pelastamaan sitä enää, hei, come on. Tyttöseni. Ja aika runollinen myös. Saako Loonires tätä eka? Wow. Meleekonen monsteri. What the... Se menikin pikkusen liian hyvin ollakseen totta. Hetkonen hei, nyt come on. Tää on täysin huijausta. Tää on täysin huijausta. Ei hitto, jos me nyt kuollaan tässä, me nyt ottais se helekutin Ketheric Thorm taistokin uudestaan. Ehkä tässä onkin tarkoituksena, että me kuollaan tähän ja sit me jatketaan seikkailuissa Afterlifeissa entiä, koska mitä tää mukaan pitäisi voittaa? Country, voit sinä tehdä mitään? No ammu sitä nuolella. Miten tähänkin tulee parempi hit chance kuin siihen Ketherickiin? Tässä on 35. Ja silti se oli missä. No en minä nyt tässä paljon muutakaan voi tehdä ihan oikeasti. Critical miscon. Onko me muuttaa sen lampaaksi? Target can't be polymorphed. Eikö se vähän tylsää? Miten me voidaan edes parantaa itsemme, kun me ollaan kaikki niinku bone chilled? Anteeksi, nyt mulla meni vähän motivaatio tähän taisteluun. Ei tässä ole mitään ideaa enää. Tämä pitäisi tuntua palkitselta, kun me voitetaan vihollinen, eikä siltä, että just voitetaan joku vihollinen ja sit sieltä yhtäkkiä tuleekin lisää niitä. Oh. En tiedä, mitä tässä nyt enää voi tehdä. Unlife to my life. Siis, miten tän voi voittaa? Ihan onks mulla menee tämmössä? Tää on minun edellinen save. Tää missä me ollaan täällä ulkopuolella, missä me ollaan edes voitettu sitä koko fucking Ketherickin. Ihan oikeesti, voi helvetti! Ois nyt ollut edes save siinä sen jälkeen, kun me ollaan voitettu se Ketheric, koska ei tässä ole mitään järkeä. Ei tässä ole mitään järkeä, että me otetaan sen taistelun uusiksi. Me ollaan taas niinku henkiherrissä sillä, kun se alkaa se seuraava. Ja siis tää ei ole pelkästään tämän taistelun ongelma. Tässä on ollut monta taistelua, jotka on ollut tämmösiä saman tyylisiä, mutta tää on niinku takes the cake ihan oikeesti.
Indeed. Hei, nyt mie teen ihan suoraan semmosen, että mie vaihan tän vaikeustason ja menen tonne taistelemaan. Ja niinku, minä nyt yritän googlettaa myös jotakin vinkkejä tohon, koska ihan oikeesti nämä taistelut tämmösenä, niin mulla menee vaan hermot näissä. Nää ei oo enää millään tavalla palkitsevia tai sellaisia, että mä oikein oottaisin, että jes, saatiin peitottua toi bossi. Ja nää on vaan tällaisia, että niinku, peitottaa yksi bossi, sieltä tulee vielä pahempi tilalle sillä. Ihan sama. Haste. Tässä sanottiin, että nyt tässä käyttää tommoista loitsua kuin haste, mutta mulla ei varmaan edes oo sitä, mikä on ihan hieno. Minusta tuntuu, että tähän loppuu tämä minun pelivideosarja ihan oikeasti. Joo, tulkaa lähemmäs minä fireballan teet kaikki. Mitäs siihen sanottu? Minä yritän pysytellä kaukana tuosta. Tää on käynyt vähän hittaalaisesti, mutta minä en halua mennä tuohon lähelle, ettei se pääse iskemään meitä. Niin... No joo, en sano mitään. No niin, nyt sitten. Ja mun toinen complaint on oikeasti tämä, että tää helppo vaikeustaso taas tuntuu sitten liian helpolta. Toki saatan olla kohta eri mieltä, mutta siis just esimerkiksi toi Ketheric Thorm taisteli oli nyt aivan liian helppo. Kyllä se nyt pikkasen paremmin menee kuin äsken, mutta ihan oikeasti. Ops, anteeksi. Mikä sinun nimi oli? Minä unohdin oikeasti sen nimen. Night. Ihan se on enää pienestä kiinni, että nyt jos vaan niinku... Yes! Oli se näköjään päästävissä läpi, mut silti ihan oikeesti. Impossible. Death cannot take me. I am its master. Vieläkö sinä jaksat uskotella tuota itsesi? My lord, hear me. Voinko minä nyt tuupata sen tuonne? Nothing. I am forsaken. You have no idea what you've done. Isabel. Minä menen tappaa sen seuraavaksi. Sulla on pahempia vihahallintaongelmia kuin lae'zelilla. Rauhoitu. Now, we pick our way toward our fates. Unleashed! You have my sword. My fealty. Do what you must. Then we fly this foul place. Family side. Ketheric's nether stone. It's in his armor. Oh. Take it. Oh! En mieti, siis niinku joo, okei, oli se näköjään voitettavissa. Mut nyt se oli aivan liian helppo tuolla helpolla vaikeustasolla sillä. Tässäkö minun vaihtoehdot? En mietiä, kun musta tuntuu, että on vaan jotenkin ollut toistuva teema tässä pelissä. Että aina niin kuvittelet voittaneesi ne viholliset ja oot ihan henkitoreissas, niin sit sieltä yhtäkkiä tuleekin lisää vihollisia. En minä tiedä. Pitäisikö minun vaan suorilta mennä tää koko peli tuolla helpolla vaikeustasolla olemaan sellainen niinku... Whatevs. No niin, Ketheric, anna mulle uutsisi sun. Ei, miten se biisi meni. In death, the body is cooling, but energy radiates from the stone. Ai moi, nytkö sinä oletkin lihaa ja verta? Truly. Now the picture comes together. The Absolute is neither god nor man. It is the elder brain you saw, held here by those three against its will. The crown it wears controls it, and these stones control the crown. It has been dominated. To master an elder brain, Miksi tässä nyt jo tuli nämä valinnat? to subdue it, our enemies are formidable. I came here looking for a cure. I still haven't found one. Perhaps not a cure, but you've found the source of your infection. No wow. Ja kuka sinä sitä paitsi olet? Se ei ole vieläkään selvinnyt. Osittain off topic, mutta musta olisi niin kivan hämmentämättä muista noin Dream Visitorit näyttää. This must be what elevates their potential.
And it must be the reason nobody could heal you. If the crown can do this to the parasites, I dare not imagine what it is doing to the brain. Do you know who our enemies are? One of them I know. No nämä vähän typerät kysymykset. Mä haluan kysellä tuolta Dream Visitorilta, että kuka se on, enkä tämmösiä. A worshipper of Bane, the god of tyranny. The other is a mystery to me. But the way she spoke, it's most likely she follows Baal, the god of murder. No ihanks totta. Ketheric was a follower of Merkel, which means the Absolute is a front for the gods of death, and our enemies are the chosen of the Dead Three. I didn't come here to fight gods, I just want my parasite removed. I know. But this is the only way. This is the battle of our lives, and the lives of everyone in Faerun. The army of the Absolute is marching on Baldur's Gate. We must wrest control of the brain from the Chosen before that happens. We must take their stones. I will be your shield, but you must be the sword. And when the chance to strike comes, you must take it. For there may only be one chance. Mitäs muuta häijättiin jälkeen? Katsotaan. Mitäs Kethricin noutti sanoo? Isobel, meidän täytyy jutella. Ja juttelemisella minä tarkoitan... Oho! Mie unohdin, että tääkin oli tää Keili-homma. Sen takia kukaan ei tehnyt mitään siinä, kun me mentiin niiden aivojen luokse ja me ihmettelin, että joo, me vaan seisotaan siinä. They found the heart of the Absolute in the bowels of Moonrise Towers. Controlled by Nethry's crown of incredible power, Gale was not close enough to detonate the orb. Mie en voinut vaihtaa partia tossa missään vaiheessa. Enkä me suoraan sanottuna muistanut, että... Tai siis muistin, että Galeillä on se orb, mutta jotenkin me ajattelin, että se säästää sitä sinne ihan viimeiseen taistoon asti. Mä jotenkin tajunnut, että se olisi voinut tossa. Minä olin silleen vaan, että joo, kaikki muuten lait vaan siinä seisoo ja tuijottaa. Että tämmöistä tapahtuu. Lonkeroita vähän tulee ja aivot nousee sieltä. Normipäivä. No mutta totta puheen, vaikka Gale olisi ollutkin meillä mukana, niin en myös kyllä raskinut rajaa tästä. Kyllä siinä nyt tulee joku toinenkin vaihtoehto, mitä se voi voittaa ehkä. Koska ainakin vielä toistaiseksi minä olen sitä mieltä, että yritetään nyt pitää se Gale hengissä mahdollisimman pitkään, että katsotaan sitten myöhemmin ehkä mitä tapahtuu. Willillä asia. Gods be damned. With that parasite in his brain, Father could wreak untold havoc in the Absolute's name. Should Baldur's Gate fall to the Absolute, every one of the coast cities will be ripe for the plucking. We're not just fighting for our cure, we're fighting for my father. We're fighting for the gate. We're fighting for all of Faerun. Hieno motivaatiopuhe. Hei, nyt! Misora said you can say what led to your pact and exile. It's time I know the whole truth. Yes, but first a question. If your home were under siege, what would you sacrifice to save it? I wouldn't give up my soul if that's what you're getting at. It is. And I did. I was 17. Father, older Ravengard, had just been named a Grand Duke and was called away to Elturel to help settle a dispute. That's when the cult of the dragon made its move. Lähinnä minä nyt sanoisin, että tämä on sen isän vika. No siis vika, mutta tarkoitan, että jos hän ei ollut itse siellä paikalla puolustamassa, niin kyllä se nyt vähän sinällään on sen vika. Ei sen pitäisi Willin hartioille langeta. Siinä vaiheessa oikeasti minä olisin Willinä ollut, joo, palaakot koko paikka. No ei nyt tosissaan, mutta siis, että siinä vaiheessa niin ei voi kukaan syyttää Willia, jos se olisikin ollut vaikka sellainen, joo no. Anti mennä, en ole vastus. The Grand Duke left a mere boy in charge. Tätä minä nimenomaan tarkoitan. Not just a boy, a Ravengard, schooled in the 4 pillars. Courage, insight, strategy, justice. Ja sinä päätit viitata kintalla kaikille niille. Left. I heard a whisper as I slept. Duskhawk Hill. The Queen of Chaos awakens. Go alone. I grabbed a rapier and set out. There wasn't a cloud in the sky, yet not a single star was shining. There they were, gathered at the foot of the hill. Your head tingles. Will wants to show you what happened. Allow Will to share his memory with you. There is a crack of thunder, a gust of wind, and a dragon's white head appears in the storm. The first of Tiamat's 5 heads. As the maelstrom howls, Mizora's lips press to your ear. She will destroy Baldur's Gate. Grant me your soul and I will give you the power to save it, she whispers. Will, senkin idiootti. She read the terms while 2 devils stood witness, and I said yes.
one soul for one city. En tiedä, nämä kaikki vaihtoehdot on ihan tyhmiä. Minun tekisi mieli olla vaan Willille sellainen, että Will senkin idiootti ihan oikeasti. A brave choice. No, it really wasn't. Kysyt, että and what about your father, the Grand Duke? Isukki oli varmaan mielissä. He returned to an unsuspecting city and a wayward son with a smirking devil at his side. I tried to tell him the truth, but my mouth couldn't form the words. I'd led him to the battlefield, but Mazora had swept it clean. After, he said only one word. Go. So I did. No on siinäkin isä, kun ei luota poikkaus, että siinä on jotakin outoa tekeillä. Olen edelleen sitä mieltä, että isäpappa on vastuuton ja Will on tyhmä. Onko muilla mitään sanottavaa? Our enemies spread like rub rot. Treat one patch, and 2 more bloom in its place. But take courage. We have killed a man who could not die. Totta. Nyt pitäisi juhlia. The Absolute's army of its general. You have a nether stone. And you're on the scent of 2 more. Ihanaa. Sä oot niin kannustavaa. Have reason to fear you, and I would like to be at your side when you confront them. Tässä ihan punastui. Sinä oot niin ihanan kannustava. I'll be glad to have you by my side. Meillä oli ehkä vähän hankalahko alku, mutta niinku, Chihiro. Glad to be there. Oliks ootin, että siitä tulee approval points, mutta eihän siitä kyllä tule. Harmi. That even if I survived, I should hang up my blades. But you convinced me otherwise. Mitäs Withersilla on asia? The shadows yet fester. The dead 3 united under cover of darkness. The balance shifts. There are depths to this alliance yet unplumbed. Consider, mortal. Do illithids possess souls? Forget that. What are you doing here with us? Where matters of balance are concerned, I am eternally cold. I shall ask yet again. Do illithids possess souls? No. Correct. Yet, the 3 amass an illithid army void of apostolic souls that could imbue them with power. A flock without souls, yet to what end, mortal? This is the question thou must come to answer. Jaha, jos näet tietenkään voi sanoa sitä minulle. Be availed of my services. Just. Isobel! Helen! Isabel! My love. You were dead. I saw your body. I'm here. And so are you. And my father, he can't hurt us any longer. His soul was poisoned by the god of death. His sick devotion ruined him. But for all his sins, he brought you back to me. Are you all right? I will be. And you? In this moment, I want for nothing. Get a room. There you are. This is Aelin. Aelin, this is... Do you even know my name? Oh, but we have met. This is the soldier that freed me most valiantly from the Shadowfell. They watched my Niinpä. Minä olin siellä toisin kuin sinä, Isobel. And fought well against your changed father. I have more to thank you for than I knew. No todellakin. And we have much to discuss. Perhaps we could join you in your camp later? No! Ei, minä en ota sinne enempää loisia. Työkkimette se kuitenkin vaan panemaan. It is a little crowded already. Minulla on ihan oikeasti sulta kysyttävää. Did I hear you correctly before Ei mulla näköjään ole mitään kysyttävää.
hear you correctly before? Are you Ketheric Thorm's daughter? Ja milloin se kirja oli kirjoitettu? Kuitenkin sille eilen. I am. And I'm glad he's dead. No sentä. No joo, This se on is joku kunnon precisely what I petturi. want to speak to you about later. It'll keep. I promise. Fine. Very good. We look forward to it. Now you will leave us. We must take succor in one another's bodies and words. No en epäile sitä. Nimenomaan tämän takia minä haluan sinne... minä lähden ite kyllä sinne kämppiin kanssa panemaan. Minä olen ansainnut sen. Gods, you're beautiful. Ei se halua panna. Could I kiss you? Could I f*** you? Can't get enough. I'm not surprised. No olipas se nyt sievistelevä. Pyh! No, sulla on asia vielä. What do you know about me? You spoke of my past. Being chased by wolves. I told no one about that. Almost no one. But I certainly didn't share that with you. There is nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shaz. Secrets. Yes, yes, that is an old song, girl. Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Get to the point. When you freed me, you severed a bond between me and that dog, Thorm. A bond of pain. His, inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to two others. Someplace distant. Let me help you remember. Salaisuudet Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Your Let's mind see, joins let's with watch. Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. Joo, tämä on nähty jo. You remember that it is a common right amongst Aluna's followers to send their children off into the woods to find their way home. Perhaps this time it had gone awry. It seems that one child never came back. She was taken. What? Who was that man? Your father. Did you not see yourself in him? Do you not recognize your own blood? My father. Onko sillä kaikilla jotta isää ongelmia ihan oikeesti? That is him. He lives still. really? And your mother, too. No. It can't be. I'm an orphan. And who told you that? Your adoptive family? You are not to blame. You were young, impressionable. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman. One who knows what must be done. My parents. I need to save them. Does this mean you're a Selunite now? Vai miten tuolla lausuttaanko? Selunite? I sense an identity crisis. I don't know. Your parents both followed the Moon Maiden. I could sense their faith, even in a brief glimpse of the past. It is a tragedy that the Moon Maiden's right was perverted by Shah. Your future was stolen from you. I'll help. Your parents are with your abductors. You will need to return to their lair. Vieläkin. Mitä pitkän ollut se? You may have once thought of them as comrades,
mentors, friends, even lovers. Her parents. They will all be enemies now. You have been forewarned for what is to come, but not yet forearmed. Careful, isn't that thing supposed to be able to kill you? It no longer has the power to harm me, now that I've removed it from Shah's domain. Shah is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough, but I felt it call to me as I took flight. Whatever Shah calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored. Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. I'll need every advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Niin, mitäs tää käsijuttu vielä? Shah torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take action. See that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. I can't believe it. I can't believe Aelin is here. And my father. I heard what happened. What he'd become. By killing him. You set him free. You set Aelin free. And me. You and Aelin seem to have a lot of history. What happened? A great deal. But still, some of the details elude me. Ketheric Thorm was my father. He raised me to serve Selûne as my mother, rest her soul, had wished. He was everything to me, all my life. When an emissary of Selûne came to our little town, we were elated. Dame Aelin, daughter of the Moon Maiden herself. Tell me, do you believe in love at first sight? No. Bardit tajuaa tän. Love, lust, Arlie. This was different. I could see my fate in her eyes. Lucky for me, she felt the same way. Anteeksi. But my father was skeptical. Aelin is immortal, after all. Ja hekö eivät ansaitse rakkautta. Strange. There's an imbalance between us, certainly. But I suppose loving Aelin felt the same as loving myself. It was natural. Then... And this is where I still need answers. I died. I'm not sure how, why, but all was black. Oletko sinä Next zombi? I knew, I was being jolted awake. I smelled musty air, I saw shadows. And then my father's face. So changed. So hideously warped. Me keksin. Hieno teoria, joka ei tasan pidä paikkaansa, mutta se on silti hyvä teoria. Kaiken pahan takana on oikeasti isoveli. Se ei ole kuollut. Sillä on vaan tapahtunut jotakin, että se on vähän niinku se on päästä. Ja hän on itse suostutellut siinä seonnessa tilassaan tämän isänsä seuraamaan tätä myrkulia. Ja sit se on taas, jotakin on naksahtanut ja isopel on tullut taas järkiinsä. Ja sit se on ollut silleen, ei isä, mitä sinä teet? Mehän sanoi, että tää ei pidä paikkaansa, mutta niin, mikä on tää vaihtoehto? Did he shout boo? He'd become the chosen of myrkul. I didn't know that then. But I could see the change in him. He told me we'd be together now. Said that Aelin was dead. I couldn't speak. Could only run. I found last light within the shadows. Made a shelter there. Prayed my father wouldn't find me. By the time Jaheira came, I'd pieced together just enough to know I'd been dead 100 years. That my father was the source of the horrors plaguing this land. My home. I couldn't tell her who I was. I had to protect them. And myself. No matter what. So you lied about who you were? I did. Who would trust the next of kin of Fair point. Thorm? But I have no more secrets. It's all out in the open now. And with my father dead, I have nothing to fear. Except for Aelin. She's immortal. She needs healing. Rest. I'm grateful for your help. Your friendship. Are we friends though? I hope we won't intrude on your hospitality too long.
But I'm grateful for a safe place to, well, just to be. Nyt jos koskaan me ollaan ansaittu niinku pitkät yöunet ihan oikeesti.